Yteläinen, latinankieliseltä nimeltään Ylioppilaamus Theatrianus, on asfalttiviidakon mielenkiintoinen asukki, jota tavataan ympäri Suomea. Yteläiset ovat järjestäytyneet pieniin laumoihin, joiden sisäinen hierarkia muuttuu jokaisen projektin kohdalla. Kuvausryhmämme oli voitettava tämänhetkisen Alfa-Uroksen luottamus, joka ei ollut aivan helppoa. Hyvä haastattelu nyt, saatana. Onko ei? Kyrpää, perkele. Tuo ihme homoisi tästäkin jotain hyötyä. Vittu media pellet, saatana. Ihme meidänkin. No vittu, eikö se kamera, saatana? Vittu, eikö se ole? Vittu. Helvettiin sitä, saatana. Alfa-Uros, joka tottelee myös nimeä dramaturginen vastaava, on yleensä kuitenkin rauhallinen, kuten muutkin yteläiset. Pisarat on lyhyt näytelmäkokonaisuus. Olette saaneet siitä infoa. Oletan, että kaikki on lukenut infopaketin. Ja vanhat tietää, mikä on Pisarat. Sinne etsitään nyt tekijöitä. Aivan kaikki. Uskaltaisin väittää, että aivan kaikki, jotka haluaa mukaan, niin todennäköisesti myös pääsee mukaan. Sinne tarvitaan tekniikkaa ja näyttelijöitä. Jos on joku teksti lyhyt, minkä haluaa tehdä tai haluaa ohjaamaan, niin minulle Netaolle. Ollaankohan me niin kuin nyt siinä ensisijaisesti? Ottakaa yhteyttä. Lauma järjestyy uutta projektia varten. Tässä vaiheessa ideoita löytyy laidasta laitaan. Niin, meillä on siis tämän niminen näytelmä kuin Koti, joka kertoo, tai itse asiassa se on tämmöinen draama tragikoomisilla piirteillä. Pyrkii tämmöiseen niin kuin realistiseen kuvaukseen perheestä, jossa kukaan nyt ei kuuntele mitä niin kuin kelläkin on sanottavaa. Mies ja nainen tapaavat, rakastuvat, menevät naimisiin, saavat lapset. Nainen vittuutuu, tappaa miehen ja lapsen. On onnelleen. Loppu. Vaikka Alfa-Uros sekä johtava Naaras, joka myös päätuottajana tunnetaan, ovat järjestelmällisiä, on ajankäsitys välillä haasteellinen. Ja sitten vaan ne koko porukan harjoitukset tulee, no ne tulee vähän silleen niinku silleen tälleen, että niinku ne ilmoitetaan tulkkaa paikalle. Järjestys on sellainen, että Koti aloittaa ja silleen, että Rissanen ja Komulainen siis ei oo siinä alussa ollenkaan. Koska ne on siinä kodissa, niin sit ei pistetä niitä hönöilemään ennen sitä kotia. Ensimmäisessä yhteisessä harjoituksessa käydään jokainen piennäytelmä läpi ohjaajan johdolla. Hermostuneisuus näkyy ja harjoitusta kaivataan vielä rutkasti lisää. Tuottaja katsoo tarkkaan ja kirjoittaa tärkeitä huomioita näytelmistä. Dramaturginen vastaava taas neuvoo ohjaajaa tarinan kerronnan kehittämiseksi. Mutta tuossa oli. Eli siis itse asiassa koko tämä mun juttu oli oikeastaan tätä. Joo, se on hyvä. Kiitos. Pienet huomaamattomat lunttilaput ovat tässä vaiheessa vielä sallittuja. Ohjaajat tarkkailevat keskittyneesti. Vastaavien palavereissa on aina kiihkeä tunnelma. Oliko toi juliste ja flyeri nyt hyvät? Haluatteko tulla katsoa sitä tältä hyvää? Tollasinaan. Ne on ihan. Asioita käydään päätuottajan johdolla läpi ja ideoita kehitetään. Päätuottajan on pidettävä tiukka kuri tai muuten yteläiset ryhtyvät puhumaan taiteestaan. Tähän sortuu erityisesti dramaturginen vastaava. Ymmärtääksesi näitä nyansseja sun pitää tehdä siis uskomattomia asioita. Sun pitää Heroksena kavuta sinne Olymposvuorelle, löytää sieltä se sun sisäinen janus kasvoinen edestä ja takaa. Ja sen kanssa, kun sä oot painiskellut, sä oot katsoa, että se on sun oma demoni. Kun sä oot sen selättänyt ja persen raiskannut, niin sä tiedät, että sä oot lähempänä totuutta ja maalia.
Yhteiset harjoitukset käydään Alfa-Uroksen johdolla. Ottakaa ne löysät pois. Minä en halua katsoa 15 minuutin näytelmää, joka kestää 25 minuuttia. Koska siellä on sitten 10 minuuttia turhaa. Koska siellä on se helvetin hyvät parikymmentä minuuttia sisällä. Ja tää koskee ihan kaikki. Ohjaajat neuvovat näyttelijöitään selkeästi ja tarkasti. Yhteisiin harjoituksiin kuuluu myös kunnollinen lämmittely. Arvojärjestys on tässäkin tärkeä. Ohjaajat ja tuotantotyöntekijät on tervetulleita, jos haluaa. Mutta mieluummin ei. Valtteri, kuka näitä vetää? Itsepetos on tyypillinen luonteenpiirre yyteläisille. Pisaroissa riittää väkeä. Pisaroissa riittää väkeä. Pisaroissa riittää väkeä. Toistetaan muutamia kertaa. Pisaroissa riittää väkeä. Harjoitusten tauolla ohjaajat antavat henkilökohtaisempia ohjeita näyttelijöilleen. Taitavat ohjaajat hyödyntävät yyteläisille tyypillisiä tapoja, kuten itsekseen puhelua näytelmänsä kehittämiseen. Ilma on aivan riittävästi. Alue pois täältä. Missä hitossa se hälytyspainke on? Kaikki hätäkutsut menevät minun kauttani. No mitä sinä vielä odotat? Soita huoltomiehelle tai kuka näistä hisseistä vastaa? Minua ei huvita. Anteeksi mitä? Minua ei huvita. Ei huvita. Minä olen masentunut. Miten hissi voi olla masentunut? Itsekseen puhelun lisäksi harhanäyt ovat yyteläisille yleisiä. Sopiva poliisin nimi esimerkiksi on vaikka Kartila. Nimessä pitää olla uhmaa ja jämäkkyyttä. Jotain sellaista, mitä laittomat imigrantit ja yhteiskunnan parasiitit pelkäävät. Risto, Urho, Pertti. Kaikkien mielestä minä olen aina ollut se päähuolta. Nimessä kaikki riippuen nimi näkökulma. Niitä siellä on! Äkkiä löytä ilmahdaa, Karl! Polakassi! Näin! Tehtäviin ryöstää mummoja tulla! Minä hakkasin tällä rollaattorilla muusiksi! Samojen näytelmien katselu on uuvuttavaa, mutta tuotantoryhmä jaksaa pysyä tarkkaavaisena. Hei, olen noin 30-vuotias yyteläinen ja tähän mennessä nämä pisaratreenit ovat olleet, enemmän tai vähemmän onnistuneet, mutta luulen, että 2 viikon intensiiviharjoituksella saamme aikaan vielä pettämättömän komboyhdistelmän, jolla sulatamme kovimmankin suolapatsaa. No niin, ja sitten... Uusi ympäristö usein hämmentää yyteläisiä ja siksi reviirin rajojen tarkka määrittäminen on tärkeää. Reviirin määrittäminen on oiva tilaisuus tekniselle tuottajalle nostaa omaa arvoaan. Niin on. Kuuntele loppuun asti. Saat kyllä tiedon niistäkin. Eli tuosta ulko-ovesta tuonne päkkäriin tuon puolimmaiseen oveen. Eli päkkäri löytyy tuosta, kun nuo isot pariovet, niin siinä oikealla. Niin sinne sen jälkeiseen käytävään älkää sit enää menkö. Se on henkilökunnan aluetta. Teknisen tuottajan tehtävä on myös valvoa yyteläisiä, jotka ovat usein varsin avuttomia tekniikan suhteen. No way to test if it's working now. Mä jätin sille tasan yhden mahdollisuuden kytkeä sen siihen kiinni.
Kyllä se on väkisinkin saanut sen. Tämä menee tästä tähän. Ja näin. Sen takia me vois ihan hyvin voi lähettää tekemään jonkun asian, jonka voi tehdä vain yhdellä tavalla. Sitten jos ei ollut enempää vaihtoehtoja, niin sit pitää olla vahtimassa. Ennen esitystä jännitys on käsin kosketeltavaa. Jännitystä puretaan ja henkeä nostatetaan yhteislauluilla. Mahdollisimman helpolla tietenkin, koska YT-läiset eivät ole kovin musikaalisia. Alfa-uroksen aseman suoman etuoikeuden turvin Alfa-uros kerää ennen esitystä yleisöltä kaiken mahdollisen kunnian. Sen mielessä on jo tieto siitä, että sen valtakausi tämän projektin osalta on pian ohi. Seuraavan projektin arvojärjestystä ei vielä tiedetä. Joensuun ylioppilasteatteri. Oikeasti koulutettuja kulttuurillisia ihmisiä jo vuodesta 1978. Niin. Tissit.